muuta. Joo, ei voi mitään. Ja kaikki kädet ylös. Kaikki kädet Ei ylös. voi mitään. Kädet Poliisi snappaa. Kädet ylös vaan. Kyllä niitä poliisi. Joku vissiin joku poliisi ulos. Kuka? Auttakaa nyt. En mä tiedä. Katol. Niitä on ainakin Sieltä 20. jostain katolta ammutaan. Varukaa. Älkää ampuko niitä no. Otetaan haltuun. Hei, älkää menkö sisälle, tulkaa, käytetään tätä jätkää hyödyksi. Älkää menkö sisälle. Yhtä pearas ihan vittuus. Älkää menkö sisälle, siellä No on niin, kuiti tälle. Taisto ei. Vearaaja. Taisto mä en anna sun kuolla. Onko jollakin klippi? Saako lukkemaan sen pisteen? Mulla klippi kytä. Joo, äkkiä. Ihan liikaa. Kaikilla aseet. Tässä sulla toi 7 pistoilla, se vaan lähtee vakaan. Pitää kasasi jo pois tavallaan putkaa. Juu, lähdetään vittuun näitten kanssa. Joo. Nyt äkkiä DC laulaa. Chafteri lähtee. Nuuhkas tappaa, mutta teillä on tuon polville ja kaikkea. Pitää liikaa sille isot. Mä menen jakaa tänne, mä menen viemään nämä. Joo, Mä tulen takas. Kävi kynkyn kääntä ovella. Oli oven Siitä. Lähti karkuun. Älkää menkö sisään, kattokaa sillä, että ei ulos ollenkaan. Joo vittu, se niinku juoksi sisään ja se katsoi tilannetta ja sit se olisi Mulla yksi pyyntö ois, älä vie lapsuutta